Mitä? Väärä. Väärä. Varpa. Ai jet. Oli. Kaikähdi, että nyt pysäisin eka. Tavon. Hyvä lasi! Para! Väijän. Sinä sehän reilyä kyllä ne oikein, että ne odotti. Ja kaksi pelaajaa vaan seisoi paikalla ja odotti. Noni, mennä. Oho! Musta aloitus tänne nähdä. Hienoa! Hyvä oli. Että monis. Väijän. Lisää. Uihienoo! Mikä passi! Passi! Samalla näköistä vaan. Täys hana koko ajan. Ei mitään hyvää olon tunteet. Älä vielä rankaa. Tää vitsi, sori. Kaatua kuulumassa. Pelaa vaan. Se on peliä vaan. Hyvä. Mä pitää pelata eri joka tapauksessa loppuun. Muuttaa tai jotain. Pela. Keskin nyt vaan pelin. Vaali. Oho. Onko Roppe hengissä? Hyvä. Hyvä. Bobbani. Nouse vaan. Hyvä. Vaijere iso. Hienoa! Hyvä oli. Vitsi mikä passi. Hienoa. Tämä on ollut näin. Let's go, lisää. Joo. Ketään! Hyvä. Oi vitsi millä... Hyvä Rob! Hyvä yritys. Hyvä lasta. Anna osa. Etunurkka pysyy. Hyvä tarin. Etunurkka staying strong. Hyvä. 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 Pissekka. Ait. Hän rupes heittämään paljon nopeampaa tuolta omasta päästä pois. Nyt sinne pelolle menee kaksi ja jäi sinne liian pitkälle. Otetaan maksimissaan yhdellä ajalla paineen ja muut ottaa alempaa. Toi niiden äijä pistää tosi nopeasti koko kesältä pois ja silloin meidän paine ei oikein toimi. Niin on joo. Pistää varsinkin tonne vasempaan, niin vasempaan rään, niin se laittaa paljon tota kiekkoa. Hyvä. Hyvä. Häntyy. Hyvä nousu. Ai vitsi, mä en ihan kerin. Voi taas. Mä save. Hyvä Jere. Sori Jere. Vitsi. Ei yhtään koskes. Ah, ei. Raccoon enters in chat. Oh my god, I played so bad. Mä vastaan vaan sinne aikaisemmin. Torpe vasen laita.
Mitä vitsiä, mitä se... Ei oikein, mä en tiedä mitä tehdä. Tossa olisi voinut tietysti boompata tosta. Sit se tippui vielä suoraan. Niin. Aivan, ei voi. Tossa on... Noin, 2 minuuttia. Niillä on vaan 2 ennen vetää tosta hiljaa. Pois vaan. Vitsi. Mä pitäis saada omista pois. Tossa on 3 äijää. Mennä vaan. Noin. No, paina vaan. Paina vaan, paina vaan. 15. Viis sekka. Hyvä. Jes, GG. Se meni ottiin kusta. Huh. Huh. 11 torjunta. Tänään tuli kyllä. Tänään tuli kyllä torjunta ja hyvä. 11 saveä, Jere. Anna.